Let's go! On sperma polttavaa. Kulli punertaa. What? Edessäni palja. No en mä tällaista voi kuunnella kyllä livessä. Haloo? Miksi te sanotte, että toi on hyvä biisi? Mä en voi kuunnella mitään tollasta livessä. Kirjoita, mä en luota teihin enää. Bum. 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 Niin, mitä? Mitä sä koit? Mä vielä näytin, Mitä? Mitä vittua? Toi on laiton! Tuo oli legit ihan vitun laiton! Mitä herran jumala? Et sä vedä tommosta! Et sä vittu vedä tommosta! Mikä vittu toi oli? Sä koodaat! Mitä? Ei mua läpsästään! Mä voitin just läpsäsin tolla lyönnillä. Siis Chatti, mitä mun pitää muka lyödä, että tää menee tähän kultaisuuteen? Mitä vittua sä ostelet taas mun kortin? En mä ostanut mitään! Sitä paitsi mä osuin nää kaikki! Ei tää oo Ei vittu! Ai mun salka! Ai vitun käsi! Toi oli viimeinen kerta kun sä ostat mun kortin. Mun käsi murtu! Ymmärräksää? Mun käsi murtu! Ja hyvä, että murtu vaan. Älä käytä senttiäkään mun vitun korttilta. Tykkää sut! Vittu sä oot semmonen saatana kusi! Vittu mä vihaan sua! Sä käytät mun kortin! Miks sä vihaat mua? Sä käytät mun kortilta rahaa ja vihat. Siis tää käyttää mun kortilta rahaa ja sit sä sanot, että se vihaa mua. Joo. Toi ei ihan toimi noin. Tässä lähti rengas irti tästä tuolista. Karke osti. Eiks ostanut ketsätte? Missä sitä laavaa nyt? Romeo, donated 2 euroa True Super Chat. Yksi luunappi sulle otsaa niin nukut pari viikkoa ivallisesti naurahtava hymiö. Romeo, tuu mun kans kehää, sen jälkeen sä et enää elää. Oikee koukku mulla on tappava. Kun sä tipahat tungen sun perseeseen makkar... Hei. Hitto kun mun aivot vaan... Toi tuli automaattisesti, koska mun aivot vaan täydentää rimmaavia sanoja ja mä en tarkoittanut tota kyllä. Mun aivot täytti automaattisesti rimmaavan sanan. Mä en tarkoittanut tota. Miten toi on sus? Mä en tarkoittanut legit tota. Se oli vahinko. Sori. Miten mun mekaniikat on näin hyvät? Mä legit... Miten toi on mahdollista? Ei, tää ei oo mahdollista. Miten mä... Okei, kiitos. Okei, nyt on kiire. Miten toi osu muhun muka? Kehenkään muuhun toi ei... What? Ei mun tänne ois Miessä ho! Miekka liippaa. Miessä ho! Miekka liippaa. Miessä ho! Come on! Siis mä Siis legit, miten mä olin ekana. Mä olin ekana ja sitten mulle käy yhtäkkiä se tuulihyrrä osuu mun 3 kertaa Meidän pitää mennä basun ohi tilaissa. Karks Drift donated 9 euroa ja 99 senttiä True Super Chat. Leeva King Basu Looseri ja teet sitä oikeeta kontenttia. Mikä vittu toi oli chatti? Kyllä mä chatti teen vielä comebackin. Vähän niinku palli 10 euroa. Sä voit
Mikä tää on? Hyi! Joo, ei mitään haju. Mä en oo ikinä juonut tota enkä jo uudelleen. Tää on pakolla joku terveellinen sit. No. Vittu mä hakkaan! Tuu vittu tappelee! Tuu vittu tappelee! Haluat sä turpaa, kumpia? Haluut sä vittu levyyn? No, tuu levy! Näytä tuplahaukka. Vittu nää tiputtaa! Vittu nää tiputtaa sun vittu bitch ass! Vitun kusiarska saatana. Tää on mun backupi! Tää on mun backupi! Kato tän jätkää kun mörkätään. Se hakkaa sitä. Onks toi Kimmo jätä? Onks toi Kimmo jätä? Onks toi Kimmo jäpän sana? Oot se Kimmo? Mä oon Kimmo, Watch Party King! King! Siis mä oon Kimmo Pioneeri. You are Oh, all fans. Eiks HPK ollu homopoikien kerho? Homopoikien kerho. Häh? Ei sitä oo täällä! Eiks se oo... Hämeenlinnan pallokerho. HPK... OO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 
Siis mulle ala-asteella opetettiin, että HPK tulee homopoikien kerho lyhenteestä. Se ei tuukas. Oha. No jos sinne olisi aika looginen, koska... Miksi toi on noin kiree? Siis jotenkin, miten mä en vaan saa tungettua siihen? 30 plus 17. 47. Ei mitään vitun matikkakyselyitä, chatti. Ei mitään matikkakyselyitä. Mitä? En mä kerkee laskee noin nopeesti! Miksi tää mappi on näin nopee? Kun en mä kerkee laskee noita. En mä ole huono matikassa, kun mä en kerkee laskee noita. Okei. Sitten se oli tää. 3 kertaa 7. 2. No kun en mä kerkee laskee noita! Anna mulle vittu enemmän aikaa noiden kysymysten välissä!